opettaja on tietysti ihan merkittävä asiantuntija ja perusasiantuntija niissä oppimistilanteissa, mutta tänä päivänä ei voida ajatella niin, että opettajalla on kaikki se asiantuntijuus, jota tarvitaan, tai edes pitäisi olla kaikki se asiantuntijuus, vaan asiantuntijuus on pikemminkin yhteisöllinen ominaisuus, jos niin voidaan sanoa. Osaamista voidaan koota, asiantuntijuus on yhä enemmän laaja-alaista ja rajoja ylittävää, ja se on jaettua ja syntyy verkostoissa. Erilaisissa oppimistilanteissa voidaan miettiä, että kuka on se asiantuntija tällä alalla ja miten saadaan yhteys häneen. Voidaanko ehkä vierailla haastattelemassa tai voiko se yhteys tapahtua verkon välityksellä. Ja näin voidaan saada asiantuntijuutta jopa hyvinkin kaukaa kytkettyä siihen luokkahuoneen omaan työskentelyyn tai verkko-opintojaksolle. Asiantuntijuuden kehittäminen tapahtuu parhaillaan oppijoiden ja opettajien ja myös ulkopuolisten asiantuntijoiden, esimerkiksi työelämäedustajien yhteistyönä, ja sillä tavoin saadaan sitä rikasta ja monipuolista näkökulmaa oppimisprosessiin. Mahdollisuus jakaa kokemuksia ja tarinoita, keissiä on erinomainen hyödyntäen vaikka verkon mahdollisuuksia. Ja Leenalta haluaisinkin kysyä, että minkälaisia erilaisia tapoja olisi kytkeä tätä asiantuntijuutta ulkopuolelta siihen oppimisryhmän työskentelyyn. Asiantuntijoitahan löytyy siitä opiskelijajoukosta. Oppijoilla on omia kokemuksia ja niitä voi kerätä oppimistehtäviin, oppimistilanteisiin. Esimerkiksi vaikka kokemuksia kielen käytöstä matkoilla ja retkeillä, minkälaisia ongelmia on törmännyt. Tai erittäin rikas kokemus voi olla se, että opiskelijoiden vanhempia pyydetään tiettyihin sisältöihin mukaan, koska vanhemmista löytyy monien alojen edustajia, josta voi tulla hyvinkin rikas kokemus. Ja tämmöistä pystytään hyödyntämään. Ja jos ei vanhempia saada paikan päälle, niin ainahan opiskelijat nauhoittaa vanhempien puheenvuoroja ja sieltä löytyy monia uusia ulottuvuuksia sisältöihin. No sitten, kun lähdetään hakemaan motivaatiota, että miksi erilaisia asioita on syytä oppia, niin on ihan hyvä lähettää välillä opiskelijoita kyselemään asiantuntijoita, miksi vaikka tiettyä matematiikan osaamista tarvitaan. Meidän näissä projekteissa on tullut muutamia sellaisia mielenkiintoisia kokemuksia asiantuntijaosaamisesta, mitä opettajat ovat kommentoineet. Asiantuntijaosaamista voi esimerkiksi vahvistaa siten, että otan työelämästä toimivan alan ammattilaisen mukaan opintojaksolle niin sanotuksi verkkomentoriksi. Eli nimenomaan online-opintojaksoille voi pyytää ulkopuolisia mukaan. Tai sitten vahvistan ohjeistuksessa ja tehtävissä myös eri vaiheissa olevien opiskelijoiden keskinäistä keskustelua ja tiedon rakentamista. Eli vanhempia opiskelijaryhmiä voi ottaa mukaan nuorempien opiskelijoiden opiskeluihin, rakentaa tällaista tutor-kummitoimintaa. Ja tämmöisessä se jo edistynyt voi tavallaan myöskin sitten omaa osaamistaan tehdä näkyväksi ja testata. Eli se on avuksi sille jo pidemmälle edenneelle opiskelijalle. Jos tätä oppimista miettii, tai asiantuntija miettii vertaisoppimisen näkökulmasta, minkälaisia kysymyksiä voi pohtia, kuinka tätä kehittää, niin hyviä kysymyksiä on todellakin miettiä, että miten luon aitoja asiantuntijakontakteja, miten hyödynnän eri asiantuntijuusvaiheessa olevien oppijoiden erilaista osaamista ja miten avoin jakaminen tukee vastavuoroista asiantuntijakulttuuria.